Holvin terassilla soi lauantaisin livemusiikki, joten suuntaa kohti Holvin terdeä ja bileet käyntiin. Holvin, kävelykatu. Ella, mikä meno? Katso ohjelmisto ravintolat.com. Juhan äkkäpussi. Iskelmä Kouvola. Laita kuvaa hevosia tuon takaa. Mitähän se on, kun aja. No niin, siinä on mun iskä. Se tyhjentää meille venettä, kun me ollaan lähes vielä yöllä veneilee. Tai siis soutelee tonne. Hei, onko sillä taskulamppu? Itikoitten kaa. Ja sillä on taskulamppu. Otetaan sinne. Okei. Me näytetäänkin rapuja eikä tuikkuja. Mun iskä näköjään nostaa ne ravut ylös sieltä. Älä ota hyväkin. No niin, nää rauskin pyydystämiä. Niin on mun papan pyydystäviä rapui. Se on hullu, jos aikoo syödä ne kaikki. Ota lähempää. Ja siis noitahan on tuolla ihan sikana. Ootas, mun pitää tarkentaa niihin. Pahoittelen laatua. Kattokos mitä määrä on itikoita. Hyi, ihan sairaan näköisiä. No niin, tossa on mun papan ravut. Ja täällä on itikoita, jota näkyy tässä videossakin. Ja nyt plompsahtaa ravut takas sinne. Ja vesi on 20 astetta. No niin. Elina tässä just kertoo, että minkälainen helka oli tänään maneesilla. Joo, eli mä otin tänään siellä maneesilla. Siinä oli hyvä paikka. Joo. Helka oli kyllä ihan kiva, mutta se oli vähän sellainen... Se ei oikein kuunnellut mitään apuja, mutta se meni kuitenkin tosi hyvin, että hypättiin 80 rataa ja... Hieno. Hienosti veny. Upea hyppy. Oli hyvä. Hyvä. Sitten yksittäisen 90, joka me kyllä romautettiin pari kertaa, kun siinä tuli vähän ongelmia. Mut kyllä me sitten päästiin se puhtaastikin pari kertaa. Noniin, yli. Joo. Se oli vähän sellainen mursu, mutta kuitenkin tosi hyvin meni. Joo, siis Viki oli tänään ihan superkiva. Hyi itikoita. Niin siis mä menin sille niinku kentällä kouluun. Se pyöritti sen laukkoi tosi hyvin ja sit se oli muutenkin tosi kiva ja kuunteli hyvin. Sitten me oltiin siellä maneesilla. Ja no fasu oli perusfasu. Että se vaan niinku vähän meni täysiin ja ei oikein ollut hallittavissa. Hieno takapään avaus. Täällä on itikoit ihan sikana. Te ette niitä näe, mutta me nähdään ja tunnetaan. Ja ne inisee. Niin kuitenkin me hyppäsin sille metrirataa. Se meni tosi hyvin sit metrirata. Katso jo käännä, ulkokannus. Hyvä. Hyvä. Ja se oli tosi kiva. Mutta sillä oli pieni hidastus- ja kääntymisongelmia. Jennalla on isompi haba, se hallitsee sen paremmin kuin se kuumuu. Niin mulla on pieni ongelmia tämän asian kanssa. Mutta kyllä se tästä. Oi, pistää itikko. Et toivotaan, että se siihen kisoihin mennessä, mitkä on 11. ensi kuuta, niin olisi sit niinku vähän hallussa. Tai sit tulee aika hienoa. Itikat syö mut nyt nopea. Joo, niin siis mä haluan kiittää teitä kaikki yli 100 lukijaa. Siis me ei uskottu, että me saatais niin paljon lukijoita. Jennäkin haluaisi varmaan kiittää, mutta se ei ole täällä paikalla. Eikä se halua ikin esiintyä kameralle missään nimessä tai puhua, koska se ei kestä omaa ääntää kamerastaan. Mutta kyllä me aiotaan tää jotenkin salakatavasti onnistuu hoitamaan. Paitsi että meillä on yksi ongelma, että Jenna editoi aina nämä videot, niin... Me jotain keksitään kyllä. Kyllä me saadaan Jennäkin tänne esiintymään. Niin, kyllä me saa sit lahjoittua. Ja sit ehkä saa jotain videomateriaalia Jennan tassuttajasta. Tassuttimesta. Tassuttimesta. Se on Jennan kipsi ja siinä on tassun kuvi, niin sen takia Joo. se on tassutin. Mä keksin sen nimen. Aika söpö nimi. Elinan kädellä just kipittää tuollainen perhonen, nyt se pysähtyi. Nyt se taas kipittää. Se paskoi äsken Elinan kädellä. Nää vissi kännistää jotain nää perhoset, kun ne ei oikein oo toimivia. Siinä on sisiliskot. 2 pikkusta sisiliskoa Ellan kädessä.
menen tuohon pihaan. Kun on pöytäliin. Tää tarkennus nyt vähän pissi. Noniin. Sinne vipeltää Ellan kädellä. Paitsi toi toinen on vähän jäissä. Joo, toi toinen nimettiin Roopeksi. Ellan mummo keksi sen nimen. Minä sanoin, Roope oli joku. Toi jäätävämpi, toi vilkkaampi on vaan joku. Huulivili-apina. Se on Jesse, koska Jessellä on ADHD ja toikin on ADHD. No niin, me ollaan tässä. Tultiin just tuolta Ellan mökiltä takas. Ollaan tässä laittais nyt heppoja, kohta lähtee ratsastaa. Ella harjailee tuolla just viksuu. Mä on se nyt ihan he korvat hörös. Harjasin just Helgan ja putsasin jo kaviot. Mä oon vähän jälkeen jäänyt. Joo, Ella on vähän hidasta nää, vaikka yleensä se on kaikista nopein. Mutta joo, sit me lähtee ratsastaa nää. Noniin, me käytiin ratsastaa Fasu. Se me mentiin sen tandemisellon kanssa. Ja Ella oli eessä, joten se voisi vaikka kertoa vähän, että miten Fasu meni. Mä vaistuin siellä takana. Joo, siis Fasuhan oli ihan sika hyvä. Se ei ole varmaan ollut ikinä niin hyvä ratsastaa. Et siis se käytti se... Hei! Hevonen! Mökki! Hei! Menepä nyt sinne. Joo. Se haluu kameraa. Joo. Se oli... Hei! Noin. Nyt saatiin hevonmökkiä. Niin siis se oli tosi hyvä. Sit se liikkui tosi rennosti ja se. Niin no se oli hyvä ja kiva. Sitten se laukkasi tosi pyöreän molempia suuntia ja se kuunteli tosi hyvin ja nyt sit ties, siis se oli todella hyvä. Joo, ja me käytiin aikaisemmin ratsastaa Viki ja Helka. Helka meni tosi kivasti. Mä tein pari kertaa sen vaihtoon, niin se niistä vähän kuumo, mut siis se käynnis ja ravis ja laukaskin kulki tosi rennosti ja oli tosi mukava ja silleen. Sitten Viki oli siis silleen aika mukava. Ja siis sellainen, että se kuunteli hyvin ja laukkasi hyvin. Ja sitten Elina kävi kun Vikin sellaisen, mä olin Helkan sellaisen vähän ravalisin. Nyt mä käännän tän kameran Elinaan ja se kertoo mulle, miten se meni Vikin kanssa. No Vikin kanssa meni ihan hyvin. Siis mä en oo mennyt pitkäänkään kellään muulla hevosella kuin Helkalla. Niin sitten vielä siinä oli koulusatulla Viken, niin se tuntui vähän hassulta. Aluksi se oli paljon isommat liikkeet tietysti kuin Helkalla. Mut siis Viki oli hankala. Joo. Ja sit... Nyt me siivotaan vähän. Joo, kattokaa mikä sekasorto. Tää on aika sotkusta. Joo, kattokaa tot satulahuonetta. Me otetaan teille kyllä sit niinku tästä jälkeen tää juttu. Noniin, nyt on siivous valmis. Tällainen tästä nyt sit tuli ihan puhas. Tuolkin ei oo mitään tavararöykköitä. Siellä ollaan järjestyksessä. Viki sieltä kurkkii Ja uteliaana. tossa on nuo kaikki suojalaatikot ja harjapakit järjestyksessä. Ja satulahuoneessakin on semi-hyvä järjestys, ei mitään hirveitä tavarakasoja. Et aikamoinen ero vai mitä? Vaikka itse sanotaankin. Mm. Ja siinä möllöttää meidän virallinen siivousvahti, joka vahti kun me siivosimme. Nyt se tarkistaa meidän siivouksen laatua. Joo. Vissiin läpäisti.